Ja hän selitti heille Mooseksesta ja kaikista profeetoista alkaen, mitä hänestä oli kaikissa kirjoituksissa sanottu. He sanoivat toisilleen, eikö sydämemme ollut meissä palava, kun hän kulkiessamme puhui meille ja opetti meitä ymmärtämään kirjoitukset. Hiljennytään rukoukseen. Herramme ja vapahtajamme, pyydämme nyt, että saisimme olla edessäsi niin kuin Emmauksen tien kulkijat, että sinä avaisit meidänkin ymmärryksemme käsittämään kirjoitukset. Aamen. Täällä oli eilen erinomainen luento sielun vihollisesta. Voidaan sanoa, että epäuskon ensimmäiset uhrit ovat perkele ja vanha testamentti. Ensin saadaan uskomaan ihmiset, että sielun vihollista ei ole olemassakaan, ja sen tähden hänen on hyvin helppo toimia. Aikanaan meille Sulo Karpio piti tästä erinomaisen puheen joskus 40 vuotta sitten tästä aiheesta. Mutta sanotaan myös, että vanha testamentti on toinen epäuskon uhri, kun se syrjäytetään. Vanhan testamentin merkitys Uuden testamentin ja koko kristillisen sanoman kannalta on alkukirkon ajoista lähtien ollut erittäin keskeinen kysymys. Yhtäältä markionismia eri muodoissaan on esiintynyt ihan omaan aikaamme asti. Tällöin vanha testamentti asetetaan kokonaan tai osittain syrjään ja sen edustamaa uskontoa pidetään Uuden testamentin ja koko kristinuskon vastaisena. Otan tässä kohta esimerkkejä. Toisaalta on myös uskonsuuntia, lahkoja ja kristinuskon ulkopuolelle asettuneita yhteisöjä, joissa vanha testamentti asetetaan Uuden testamentin yläpuolelle ja jopa sen tulkintakriteeriksi väärällä tavalla. Kärjistäen voidaan sanoa tällöin, että Uutta testamenttia tulkitaan vanhan testamentin valossa vääristä näkökulmista, eikä vanhaa testamenttia Uuden testamentin valossa. Mutta minun esitykseni pääkohdat oikeastaan liittyvät siihen, mitä vanha testamentti ikään kuin irrallaan itsessään puhuu tulevaisuudesta ja niistä asioista, joihin tänään sitten liitymme Uuden testamentin kautta. Ja toisaalta, miten Uusi testamentti katsoo taaksepäin ja mitä se opettaa vanhasta testamentista. Vanhan testamentin, niin ehkä tässä totean myöskin, että kun puhutaan siitä, mitä vanha testamentti merkitsee kristillisen julistuksen lähteenä, niin meillähän ei oikeastaan ole tämän asian selvittämiseen muuta mahdollisuutta kuin mennä tutkimaan, miten Jeesus, apostolit ja Uusi testamentti ymmärtävät vanhan testamentin ja sitä tulkitsevat. Ja tästä sitten kulkea linjaa pitkin esimerkiksi uskonpuhdistukseen ja siihen, mikä merkitys uskonpuhdistuksella oli koko Raamatun jälleen asettamisella sille kuuluvaan asemaan. Olen omassa tutkimustyössäni suuressa määrin keskittynyt juuri tähän kysymykseen, vanhan testamentin tulkintaan ja sen, samalla myöskin sen ymmärtämiseen sekä Uudessa testamentissa että muussa juutalaisuudessa, erityisesti essealaisuudessa. Ja tulen jonkin verran näihinkin myös viittaamaan. Ensimmäiseksi hiukan väitteestä, että vanhan testamentin ja Uuden testamentin välillä ei ole siltoja, tai että nämä sillat ovat keinotekoisia. Meidän oman kirkkomme piirissä on 1900-luvulta lähtien elänyt hyvin vahvana väite, että vanha testamentti ja Uusi testamentti edustavat eri uskontoja. Antti Filemon Puukko sanoo tämän suoraan Raamatun selitysteoksessaan osan 3 sivulla 56. Silti hän pitää erityisesti psalmeja uskonnollisesti arvokkaina. Siis hänellä on tämä tällainen lähtökohta, että Raamattu on kyllä arvokas kirja noin kulttuurihistoriallisesti ja uskonnollisestikin, mutta se ei ainakaan vanhan testamentin osalta ole auktoritatiivinen. Samalla tavoin kielteinen yleisarvosana vanhalle testamentille esiintyy esimerkiksi siinä aikanaan meidän kirkossamme paljon väittelyä ja kamppailuja
edustaneessa lundilaisuudessa, jonka vaikutukset ovat hyvin voimakkaina kuitenkin edelleen keskuudessamme, erityisesti tuon lundilaisuuden motiivitutkimuksessa, jossa koko Raamatun opetuksia tarkastellaan Agapeen ja Eeroksen vastakkaisuudesta käsin, ja voidaan sanoa niin kuin Anders Nygren pääteoksessaan selittäessään psalmia 2 toteaa, kun siellä puhutaan siis siitä, että hurskas ei istu syntisten seurassa ja niin edelleen, niin nyt Nygren sanoo, nyt tulee Jeesus ja paiskaa kaiken syrjään, hän syö ja juo syntisten ja publikaanien kanssa. Tämä Lutherille hyvin rakas psalmi puolestaan sai aivan toisenlaisen tulkinnan hänellä, ja Luther varoittikin siitä jo omana aikanaan, että tätä psalmia tai muitakaan psalmeja, ja itse asiassa koko vanhaa testamenttia, ei tule lukea lehmän silmin, nicht in Kuhaugen lesen. Ja hän katsoi, että tuon tyyppinen selittely on lehmän silmin Raamatun lukemista. Jossakin yhteydessä Luther varoittaa myöskin lehmän onnesta, jossa latistetaan siis tällaiseen lehmämäiseen märehtimiseen ne Raamatun tekstit, jotka käyvät hyvin voimakkaasti meitä kohti. Viimeksi Aamulehdessä 1.12. nyt joulukuussa julkaistiin Heikki Räisäsen artikkeli, jossa hän näkee Vanhan testamentin juutalaisten pyhänä kirjana. Hän puhuu tosin Toorasta, mutta tarkoittanee sillä samalla aika suuressa määrin enemmän kuin 5 Mooseksen kirjaa. Ja hän toteaa, kristinusko on ainoana sisällyttänyt kaanoniinsa toisen uskonnon pyhän kirjan. Ja sitten hän toteaa myöskin, että Uusi testamentti kumoaa Vanhassa testamentissa ikuiseksi vakuutetun Tooran, mutta hänen pääväittämänsä on se, että Vanha testamentti ja sen Toora eivät elimellisesti kuulu Uuteen testamenttiin, eivätkä itse asiassa kristilliseen elämään, vaan jos hän nyt niin ajattelee, vaan että se on otettu sinne vieraasta uskonnosta. Sisälmän tämä sama ajatus. Minulla on tämä artikkeli täällä, jos siitä joku on kiinnostunut sitä lukemaan, niin sen saa täältä minulta. Lähdetään siis siitä, että Vanhan testamentin ja Uuden testamentin välillä ei ole elimellistä yhteyttä. Kaikki sillat ovat keinotekoisia selityksiä. Vanha testamentti on itsensä suljettu kirja, joka vain vähässä määrin viittaa itsensä ulkopuolelle. Näissä väitteissä näyttää olevan 2 perusvirhettä, ja se on myöskin tuossa Heikki Räisäsen artikkelissa selvästi nähtävillä. Ensinnäkin sekoitetaan toisiinsa ja jopa samaistetaan rabbiinisen juutalaisuuden, jonka erityisesti Talmudissa kohtaamme, heidän opetuksensa ja Vanhan testamentin opetus. Samaistetaan jopa nämä toisiinsa. Ei haluta nähdä, että sekä rabbiininen juutalaisuus että Uusi testamentti edustavat molemmat toisistaan monessa kohdin poikkeavaa Vanhan testamentin tulkintaa, ja että molemmille Vanha testamentti on Jumalan erityinen ilmoitus, mutta että tämä rabbiininen juutalaisuus on vienyt omaan äärimmäisyyteensä tämän Vanhan testamentin tulkinnan, ja sitä Jeesus voimakkaasti arvostelee evankeliumeissa. Meidän on muistettava, että hän itse oli juutalainen rabbi, kirjanoppinut, joka liikkuikin kirjanoppineen asussa kansan keskellä. Hänen viitassaan olivat ne viitan tupsut, joihin syntinen nainenkin kosketti häntä lähestyessään. Ja häntä puhuteltiin rabbiksi. Ja se minä olenkin, hän sanoi. Mutta samanaikaisesti hän joutui voimakkaasti ottamaan kantaa näiden rabbien perinnäissääntöihin, jotka eivät olleet Vanhasta testamentista, vaan olivat pitkälle sieltä selitettyjä ja moniin satoihin pieniin osasiin jaettuja. Hiukan tähän palaan vielä vähän myöhemminkin. Sitten toinen perusvirhe on se, että katsotaan, että Vanhasta testamentista ei ole siltoja Uuteen testamenttiin, että siis Vanha testamentti ei viittaakaan eteenpäin, ainakaan sillä tavoin kuin Uudessa testamentissa opetetaan. Ja nyt kysymmekin, onko Vanha testamentti siis itseensä suljettu kirja, vai viittaako se ohi itsensä eteenpäin? Sen jälkeen tarkastelen kysymystä, miten Uusi testamentti suhtautuu Vanhaan testamenttiin,
Eli katsooko se taaksepäin perusteluissaan Vanhaan testamenttiin? Nyt tuon tähän hiukan omaa tutkimustani noin 40 vuoden ajalta. Voimme sanoa, että koko juutalaisuus Talmudista, Qumranin teksteihin ja Uuteen testamenttiin, samoin kuin kaikki vakavasti otettava Vanhan testamentin tieteellinen tutkimus, lähtee siitä, että Vanhassa testamentissa on jatkuvana punaisena lankana lupaus tulevaisuudesta, messiaanisesta lopunajasta, eskatologinen peruslinja ja niin edelleen. Eikä tämä koske vain Vanhan testamentin profeettatekstejä ja psalmeja, vaan myös Pentateukkia eli 5 Mooseksen kirjaa ja myös historiallisia kirjoja. Ja joiltakin osin psalmien lisäksi joiltakin osin niin sanottuja Ketuvim-kirjoja, eli näitä kirjoituksia, joihin kuuluvat Job ja sananlaskut, saarnaaja ja niin edelleen. Koko juutalaisuudessa, minun käsitykseni mukaan, mutta erityisesti essealaisissa Qumranin teksteissä ja Uudessa testamentissa, on hyvin yhtenäinen käsitys siitä, mitkä Vanhan testamentin kohdat ja kirjat erityisesti viittaavat tulevaan Messiaaseen ja Israelin tulevaan tehtävään. Voisiko puhua siitä, että juutalaisuudessa oli jo ennen Kristuksen tulemista sisäinen itseymmärrys ja Vanhasta testamentista itsestään nouseva käsitys siitä, mihin nuo kirjat viittaavat. Tunnetuista Vanhan testamentin tutkijoista esimerkiksi saksalainen Gerhard von Rath, jota pidetään eräänä merkittävimpänä 1900-luvun Vanhan testamentin eksegeettinä, on Vanhan testamentin teologia teoksessaan osoittaa siinä, että jopa niissä Vanhan testamentin kirjoissa, jotka eivät sisällä luonteensa puolesta eskatologisia odotuksia, kuitenkin on sellaista, joka mysteerisellä tavalla tähtää tulevaisuuteen. Ja hän viittaa tässä esimerkkinä niin sanottuun deuteronomistiseen historian kirjoitukseen. En tässä nyt rupea tätä käsitettä paremmin selvittelemään. Tarkoittaa kuitenkin näitä tiettyjä historiakirjoja Vanhassa testamentissa. Ja hän liittää niihin jopa Jobin kirjan. Jobin kirjan lukijatkin tietävät, että Jobin kirjassa on myöskin paljon sellaista, joka viittaa tulevaisuuteen. Jos joku haluaa Gerhard von Rathin tämän alueen tutkimusta lukea, niin se löytyy hänen Old Testament Theology, englanninkielisen teoksen toisesta osasta sivulta 320 ja sen molemmilta puolilta. Hän kirjoittaa edelleen, meidän on painotettava toistuvasti, että Vanhaa testamenttia voi lukea ainoastaan kirjana, jossa odotus jatkuvasti kasvaa laajoihin mittasuhteisiin. Siis hän näkee, että se siellä omassa sisäisessä linjassaan tulee yhä ilmeisemmäksi ja selkeämmäksi tämä voimakas odotus tulevista tapahtumista. Ja siinä on silloin tietysti tämä eskatologia ja Messian odotus. Jo tässä yhteydessä voi myös noteerata hänen näkemyksensä Uuden testamentin tavasta ymmärtää Vanhaa testamenttia. Hän sanoo tällä tavoin. Tapa, jolla Vanha testamentti on absorboitu tai imetty sisälle Uudessa testamentissa, on looginen lopputulos siitä prosessista, jonka lähtökohta ja alkuperä on Vanhassa testamentissa itsessään. Hän käyttää tästä nimitystä final reinterpretation, ja hän sisällyttää tähän lopulliseen tulkintaan ja uudelleen tulkintaan myös Vanhan testamentin lain eli Tooran. Von Rath kritisoi samalla voimakkaasti vertailevan uskontotieteen väitteitä Vanhan testamentin ja Uuden testamentin sillattomuudesta ja pitää noita väitteitä kristilliseltä kannalta fiktiivisinä. Systemaattisen teologian edustajana otan esille tässä meidän suomalaisten hyvin monen varmaan rakastaman ja aika vanhaa aikaa edustava, mutta kuitenkin edelleen ajankohtaisen Antti J. Pietilän näkemyksiä Vanhan testamentin eskatologisesta linjasta hänen kristillisessä dogmatiikassaan. Tässä minulla on nyt ensimmäisen osan sivu 365-379 esillä.
Hän sanoo siellä muun muassa tällä tavalla. Kuta syvällisempää vanhan testamentin hurskaus oli, sitä enemmän siihen sisältyi odotusta ja toivoa. Tällainen on vanha testamentti, itsestään pois viittaava, täydellisempää odottava ja lupaava. Meidän on torjuttava kaikki vanhaan testamenttiin suunnatut hyökkäykset, joiden tarkoituksena on vieroittaa kristikansaa sen käyttämisestä pyhänä kirjana. Yleensäkin on leimattava harhaan osuneiksi kaikki yritykset vanhan testamentin halventamiseksi sen perusteella, että se on muka juutalaisuuden peruskirja. Juutalaisuus on Talmudin, ei vanhan testamentin luoma, niin monta juurta kuin sillä sitten lieneekin vanhassa testamentissa. Vanhaan testamenttiin on käytävä Uuden testamentin kautta. Näin yhdistettyinä ne muodostavat ehtymättömän nuorentumisen ja itsensä oikaisemisen välineen kristinuskolle. Minusta tämä on oikein hienosti sanottu. Haluaisin vielä toistaa tämän ja tulen siihen tavallaan liittymään myöhemmin. Näin yhdistettyinä ne muodostavat, siis vanha ja uusi testamentti yhdessä, ehtymättömän nuorentumisen ja itsensä oikaisemisen välineen kristinuskolle. Kun tutkimme sitten vanhaa testamenttia kun nyt olemme tutkineet vanhaa testamenttia ilman Uuden testamentin viitekehystä, voimme yhteenvedonomaisesti ja pitkittäisleikkauksena todeta vanhasta testamentista seuraavasti. Pentateukki, jota nyt lähinnä siis ensimmäistä 5. Mooseksen kirjaa tarkoitetaan, ja kaikki muu vanhan testamentin aineisto, joka sisältää lain tai Tooran, joka oikeastaan hebrean kielestä käännettynä merkitsee opetusta, elämän eettisiä sääntöjä, pareneesiakin, voisimme sitä sanaa käyttää, tällaista kehottavaa osaa. Se tähtää jatkuvasti, siis jo vanhassa testamentissa, lain ulkonaisista käskyistä sisäiseen, sydämen suhteeseen Jumalaan. Siis itse laki siellä on jo sellainen, että siellä sekä näissä Pentateukin kirjoissa että profeetoilla julistetaan sitä, että tämä lain todellinen sisältö voi toteutua ja täyttyä vasta sisäisessä ihmisen uskon asenteessa. Vanhan liiton sakramentti, ympärileikkaus, ymmärretään jo itse Pentateukissa, mutta erityisesti profeettojen julistuksessa ulkonaiseksi liiton merkiksi, joka voi toteutua vasta sydämen, suun tai korvien ympärileikkauksessa. Siitä on ilmaisuja 2. Mooseksen kirjassa luvussa 6, 3. Mooseksen kirjassa luvussa 26, 5. Mooseksen kirjassa luvussa 36, profeetta Jeremia 6:10, Hesekiel 44:7 YM. Siis toisin sanoen, jo siinä on tämä viittaus siihen, että laintekojen tulee olla kirjoitettuja sydämen lihatauluun. Ja tämähän oli eräänä tärkeänä taustana sille, että profeetat alkoivat julistaa uutta liittoa tulevaisuudessa, jolloin lainteot todella kirjoitetaan sydämen lihatauluihin. Pentateukissa itsessään on myös lukuisia eskatologisia lupauksia ja viittauksia. Pidän itse hyvin keskeisenä Abrahamin siunausta, joka ensimmäisen kerran on esillä 1. Mooseksen kirjan luvussa 12, joka tähtää itse asiassa koko ihmiskunnan saamaan siunaukseen. Sinussa ja sinun siemenesi tulevat kaikki sukukunnat ja kansat siunatuiksi. Samoin viittaukset Messiaaseen suoraan, Bileamin Peorinpojan ennustus 4 Mooses 24, jota käytetään erittäin paljon Kuolleenmeren teksteissä myöskin Messias-ennustuksena. Ja samoin 5 Mooses 18:15, jossa luvataan tulevaisuudessa toista Mooseksen kaltaista profeettaa. Samoin voidaan viitata Israelille annettuihin siunauksen lupauksiin ja kirouksen uhkauksiin, jotka tulevaisuudessa ja kaukaisuudessa ovat sitä kohtaava. On hyvin melkein järkyttävää lukea 5 Mooses 28 ja 30 lukuja, jossa kuvataan tämän omaisuuskansan kiroustuomioiden toteutumista, mutta myöskin lupausta jostakin paremmasta. Vanhan testamentin profeetoilla on kauttaaltaan eskatologinen sanoma, joka tähtää aikojen loppuun, Herran päivän tulemiseen, Israelin uudistukseen ja uuden liiton perustamiseen vanhan liiton tilalle. Eksplisiittisesti ilman sarvia ja hampaita tämä on Jeremia 31, mutta muualla vähintään implisiittisesti selvästi sieltä luettavissa sekä profeetoilla
että muuallakin Vanhassa testamentissa. Olen Jeremia-teoksessani ja muissa yhteyksissä tuonut esille, kuinka profeettojen julistuksen tunnuspiirteenä on niin sanottujen perfektisten futuurien käyttö, jossa perfektimuodossa, siis ikään kuin jo tapahtuneena asiana, mutta kuitenkin tulevaisuuteen tähtäävänä, puhutaan Jumalan lupausten toteutumisesta. Huikaisevimmat näköalat avautuvat Messias-profetioista. Niitä on jo historiakirjoissa liittyen erityisesti Daavidin dynastian viimeiseen hallitsijaan, esimerkiksi keskeinen Naatanin profetiat 2. Samuelin kirjan 7. luvussa, samoin monet psalmikohdat, jotka liittyvät tähän lupaukseen ja viittaavat eteenpäin messiaaniseen aikaan. Todettakoon, että kaikessa juutalaisuudessa historiakirjoja psalmeja pidettiin profeettakirjoina. Tiedätte, että tässä meidän niin sanotussa masoreettisessa juutalaisilta kirjanoppineilta periytyneessä hebrealaisessa tekstissämme todella nämä ovat varhaisia profeettoja, nämä historiakirjat, ja kauttaaltaan psalmeja kuvataan profeetallisina kirjoina. Se on tunnusomaista rabbiinisessa juutalaisuudessa, essealaisuudessa ja Uudessa testamentissa. Kirkkain valo Messias-profetioiden kannalta on Jesajan kirjassa, jossa on kuuluisa lupaus Aahasille Immanuelista ja neitsyt syntymästä. Viittaan tässä nyt vain siihen näin lyhyesti. Sekä tyhjentymättömät niin sanotut jouluprofetiat, joita olen itse usein tutkinut ja ihmetellyt, miten kirkas valo niissä on, ajatellen sitä, mikä Uudessa testamentissa meille on kerrottu. Jesaja 9, 1-6, Jesaja 11, 1-10. Ja vaikuttavimpia ovat ennustukset Herran kärsivästä palvelijasta ja hänen sovituskuolemastaan. Jesajan kirjassa, niin sanotussa Deutero-Jesajassa, Jesajan kirjan toisessa osassa useissa kohdissa, josta Jesaja 53, niin kuin Antti J. Pietilä toteaa, muodostaa eräänlaisen valotornin kaikkien muiden Vanhan testamentin kirjojen arvioinnin helpottamiseksi. Ja nämä näkymät avautuvat siellä universaaleiksi, kun ennustetaan Messiaan voittokulkua maailmassa. Se on näissä Herran kärsivän palvelijan lauluissa hyvin voimakkaasti esillä, mutta se on myös Jesaja 60, 61, Sakaria 9 ja sitten näissä Miikan kirjan 4. luvun kohdissa ja muun muassa psalmissa 72 ja 8, ja kun ennustetaan rauhan ajan koittoa, Jesaja 2 ja Miika 4. Mutta näiden rinnalle on asetettava Messias-psalmit ja daavidilaisen kuninkaan kärsimys pahantekijöiden käsissä. Aina kun itse tutkin psalmia 22, joudun sen äärellä ihmettelemään, miten 1000 vuotta ennen Messian kärsimystä Daavid ennakoivasti kävi lävitse sen, mitä Messias tulee kokemaan. Sekin nyt tässä vain viittauksena. Vanhaa testamenttia voidaan ja tuleekin tutkia siis erillään ja omana kokonaisuutenaan ilman Vanhan testamentin tulkintaa. Mutta kun tutkimme Vanhaa testamenttia Uuden testamentin valossa, voimme pelkästään ulkonaisen todistuksen pohjalta todeta, että Uusi testamentti on kauttaaltaan Vanhan testamentin lainausten heijastumien ja ilmaisujen läpäisemä. Olen tehnyt väitöskirjassani frekvenssiluettelon Uuden testamentin ja Qumranin tekstien sisältämistä Vanhan testamentin lainauksista ja heijastumista. Se on tässä väitöskirjassani sivulla 200-204. Tuo luettelo osoittaa eräitä tärkeitä ja osin yhdenmukaisia tuloksia. Ensiksikin voidaan todeta, että jopa koko juutalaisuudessa oli paljon ennen tämän niin sanotun Jamnian kokouksen päätöksiä, jotka noin 90 jälkeen Kristuksen siis tehtiin Vanhan testamentin kaanonista, siitä mitä Vanhaan testamenttiin hyväksytään kanonisiksi kirjoiksi. Jo paljon ennen sitä, jopa 200 vuotta, 300 vuottakin ennen sitä, koko juutalaisuudessa oli hyvin yhdenmukainen käsitys siitä, mitä kirjoja pidettiin auktoritatiivisina ja asetettiin eri kategoriaan, eli kaanoniin, jota ei silloin vielä ollut hyväksytty, kuin muut vanhat kirjoitukset. Monet eksegeetit väittävät, että essealaisuudessa 100-luvulainen Kristusta vallitsi kaos siinä, mitä kirjoja pidettiin kanonisina. Sama voidaan väittää jopa Uudesta testamentista. Olen itse tullut aivan vastakkaiseen tulokseen.
Qumranin teksteistä puheen ollen, niissä ei tulkita yhtään myöhemmin juutalaisen kaanonin ulkopuolelle jäänyttä kirjaa auktoritatiivisina teksteinä, vaikka niitä pidettiin kyllä hyödyllisinä käytettäväksi. Tässä on merkillisesti yhtäläisyys Lutherin käsitykseen siitä, miksi nuo 39 vanhan testamentin kirjaa ovat varsinaisesti vanhaan testamenttiin kuuluvia auktoritatiivisia tekstejä, ja miksi nuo apokryyfikirjat ovat hyödyllisiä luettavaksi, mutta eivät siihen kuulu. Tämä sama käsitys on essealaisuudessa, ja se on itse asiassa myöskin Uudessa testamentissa näkyvillä. Olen sitä käsitellyt tässä väitöskirjassa, en siihen nyt tässä sen enempää mene, mutta edelleen merkille pantavaa on myöskin tietty yhdenmukaisuus siinä, mitä vanhan testamentin kirjoja erityisesti lainattiin ja tulkittiin. Sekä Qumranissa että Uudessa testamentissa eniten lainattuja ja käytettyjä ovat Pentateukki, eli 5 Mooseksen kirjaa, mutta niistä erityisesti Genesis ja Deuteronomium, eli 1. Mooseksen kirja ja 5. Mooseksen kirja, profeetat, niistä erityisesti Jesaja ja mikä on hämmästyttävää myös Qumranissa Daniel, josta on 8 eri käsikirjoitusta Qumranin tekstien joukossa, ja se asettaa hyvin uuteen valoon monelta kohdin Danielin kirjan tutkimuksen. Kuinka on mahdollista, että jo 150 ennen Kristusta Danielin kirjaa tulkittiin samalla tavoin kuin muita vanhan testamentin profeetallisia kirjoja. Viittaan tähän asiaan myöskin väitöskirjassa. Ja näihin eniten käytettyihin kuuluvat myöskin psalmit. Kun meidän jumalanpalvelusuudistustamme toteutettiin ja siellä alettiin uudelleen myöskin miettiä näitä vanhan testamentin tekstejä, jotka siis valitaan kirkkovuoteen, niin minua hämmästytti hiukan se ajatus, jonka kuulin siellä, muun muassa piispain kokouksessa ja sitten myöhemmin kirkolliskokouksessa, että meidän kirkkovuodessamme siis siinä entisessä on epätasapainoa, että siellä on liian paljon esimerkiksi niin sanottuja deuterojesaja tekstejä ja niin edelleen. Minä saatoin sitten vedota näihin henkilöihin, että meidän kirkkovuotemme on noudattanut tässä itse asiassa koko Uuden testamentin sisäistä linjaa, jossa juuri nämä kirjat, jotka meillä eniten ovat kirkkovuodessa vanhasta testamentista, ovat eniten käytettyjä Uudessa testamentissa. No, onneksi tuotiin meille paljon lisää vanhan testamentin tekstejä kirkkovuoteen, mutta osittain ilmeisesti poistettiin sellaisia, mitä ei olisi pitänyt poistaa. Mutta silloin ei lähdetty siis tutkimaan sitä, miten ne Uudessa testamentissa esiintyvät. Qumranissa näiden kirjojen käyttäminen näkyy myös siitä, että siellä olevista 175 vanhan testamentin käsikirjoituksesta tai käsikirjoitusfragmentista suurin osa on juuri näistä eniten käytetyistä ja tulkituista kirjoista. Mainitakseni tässä nyt siellä on Genesis käsikirjoituksia tai ainakin osia, 15 kappaletta, myös Exodusta 15, Deuteronomiumia 25 eri käsikirjoitusfragmenttia ja sitten Jesajan kirjan fragmentteja ja melkein täydellisiä käsikirjoituksia 18, psalmeja 27 peräti ja niin kuin mainitsin Danielin kirjasta 8 käsikirjoitusta. Ja ainakin osia tai fragmentteja kaikista muista vanhan testamentin kirjoista, paitsi Esterin kirjasta, jonka heijastumia kuitenkin on nähtävillä Qumranin teksteissä. Nyt tällainen vertailu Qumraniin on sikäli mielenkiintoista, että Uudessa testamentissa esiintyy samantyyppinen näiden vanhan testamentin kirjojen frekvenssiin liittyvä yhtäläisyys. Pentateukista eli 5 Mooseksen kirjasta on Uudessa testamentissa lainauksia ja heijastumia noin 300, profeetoista, niihin mukaan lukee myös varhaisemmat profeetat, erityisesti 1. ja 2. Samuelin kirja, noin 500, psalmeista noin 250 ja muista Ketuvin kirjoista vain noin 50, vaikka nekin esiintyvät sitten tietyllä tavalla myös Uudessa testamentissa. Tämä on siis ulkonainen todistus nyt siitä, että
Vanha testamentti on ollut hyvin tärkeä, keskeinen kirja Uudessa testamentissa. Kyllähän me sen tietysti tiedämme, että alkuseurakunnan Raamattuhan oli aluksi Vanha testamentti. Ja Uusi testamentti syntyi sitten siinä julistuksessa, Jeesuksen opetuksessa ja siinä apostolisessa julistuksessa, joka seuraavina vuosikymmeninä tapahtui. Mutta tärkein meille on Uuden testamentin sisäinen todistus. Eli minkä aseman Vanha testamentti saa Uuden testamentin sisällössä. Jeesuksen ohjelmajulistus Nasaretin synagogassa, Luukas 4, on hyvin keskeinen, kun ajattelemme kristillisen julistuksen sisältöä. Siinähän lähtökohtana ovat Jesaja 42:7 Herran kärsivän palvelijan laulusta ja Jesaja 61:1-2, joista Jeesus selvästi julistaa, että ne nyt ovat käyneet toteen teidän korvainne kuullen, eli aktualisoituneet hänessä. Siitä se on alkaneena yhä jatkuvan riemuvuoden julistusta ja toteutumista. Siis Jeesuksen ohjelman julistuksesta tavallaan on pääteltävissä se, että kun hän saapui, niin silloin alkoi tuo riemuvuosi. Ja olen tässä nyt pienenä sivuheittona, voisin teille tuoda, olen mielestäni selvittänyt myöskin tässä yhteydessä joulusanan alkuperän. Sanakirjoissa ei pystytä sanomaan, mistä sana joulu on tullut, myöskin suomen kieleen tietysti näistä germaanisista kielistä, mutta että mikä on sen alkuperä, niin olen itse tullut siihen tulokseen, että sen alkuperä on hebrean kielen jovel, eli oinaan sarvi, joka tarkoittaa siis riemuvuotta. Ja itse asiassa, kun joulua vietämme, me vietämme monin tavoin silloin riemujuhlaa. Joulu, jovel ovat selvästi ainakin tässä mielessä toisiinsa yhteydessä. No, tämä on vain pieni sivuviite. Matteuksen niin sanotut refleksiositaatit, joita on kaikkiaan 13, sisältävät tärkeän avaimen Vanhan testamentin kirjoitusten täyttymisestä Jeesuksessa Kristuksessa. Siellähän toistuvasti tulee esille tämä silloin kävi toteen, mikä on puhuttu profeetta Jeremian kautta, Jesajan kautta, joka sanoo ja niin edelleen. Tämän tyyppisiä täyttymysaspekteja me tapaamme myöskin Qumranin teksteissä, mutta niissä on kuitenkin vielä se puute taikka poikkeavuus, että niissä ei vielä julisteta lopullisesti tämän täyttyneen, vaan se on lähitulevaisuudessa odotettavissa, mutta jo osittain tuon yhteisön elämässä. Tässä mielessä essealaiset valmistivat tietä myöskin Messialle, joiden keskuudesta Johannes Kastaja lähti liikkeelle ja julisti aluksi sen profeetta Jesajan sanan huutavan äänestä autiomaassa, joka oli essealaisten ohjelmajulistus, mutta he ymmärsivät sen tosin vastoin tämän profeetta Jesajan sanan merkitystä, mutta Johanneksella se oli siinä merkityksessä kuin se oli. Tässä nyt voisi sivumennen sanoa, että olemme hyvin kiitollisia essealaisille siitä, että he lukivat väärin Vanhaa testamenttia, kun he ymmärsivät, että tämä huutavan ääni onkin lukevan ääni autiomaassa. Tämän nojalla he alkoivat todella lukea Vanhaa testamenttia ja 200 vuotta pitivät yllä Vanhan testamentin tekstien lukuvartiota siellä autiomaassa ja kopioivat näitä käsikirjoituksia myöskin sen pohjalta niin, että meillä nyt siis aukeni essealaisuuden tai Qumranin tekstien myötä aivan uusi mahdollisuus tutkia meidän Vanhan testamentin tekstiemme arvoa ja vertailla niitä masoreettiseen tekstiin, jonka käsikirjoitukset olivat 1000 vuotta vanhempia. Siis onnellinen virhe, voisiko sanoa Jumalan sallima virhe, että tällainen lahja annettiin 1900-luvulla ei vain Israelin kansalle syntymäpäivän lahjaksi, vaan myös meille, jotka Vanhaa testamenttia tutkimme. Monissa kohdin nämä tällaiset täyttymyksen näkökohdat tulevat siellä esille. Tämä Vanhan testamentin tulkinta täyttymyksen näkökulmasta ei ole vain evankelistan oma näkemys, niin kuin esimerkiksi Stendhal väittää Matteuskoulukunta väitöskirjassaan, jossa hän ymmärtää, että koko tämä näkemys, joka tulee esille siis tällä tavoin, että kirjoitukset täyttyivät Jeesuksen elämässä, ovat tällaisen koulukunnan muodostamia hyvin myöhäisessä vaiheessa jossakin Antiokiassa ja niin edelleen. Se on kestämätön väite. Ja Qumranin tekstit ovat itse asiassa myöskin vahvasti osoittaneet,
että tällainen väite ei ole edes tarpeellinenkaan, taikka sitä ei voida perustella. Ja itse Jeesus evankeliumien mukaan oli kuitenkin se auktoriteetti, joka ohjasi opetuslapsia ymmärtämään kirjoitukset juuri täyttymyksen näkökulmasta. Nyt lähden siitä, että evankeliumeissa olevat Jeesuksen sanoiksi ilmoitetut kohdat ovat Jeesuksen sanoja. En lähde siitä, että ne ovat jonkun alkuseurakunnan teologiaa. En myöskään kiellä sitä, että siellä on tiettyjä ongelmia, mutta niillekin me löydämme kuitenkin ihan riittäviä ja ymmärrettäviä selityksiä. Mutta meidän on lähdettävä siitä, mitä kirjoitukset itse sanovat. Puhuessaan vertaustensa ja tarkoituksesta ja vastustajiensa asenteista, Jeesus toteaa profeetan ennustuksen täyttyvän. Heissä käy toteen tämä Jesajan ennustus, joka sanoo. Siis hän itse käytti tällaista johdantolausetta. Se tulee muissakin yhteyksissä esille, ja tämä sama kohta, jota hän lainataan Johanneksen evankeliumissa, ja myös Paavali käyttää sitä Roomassa apostolien tekojen luvussa 28. Taikka mitä me ajattelemme Jeesuksen sanoista kirjanoppineille. Te tutkitte kirjoituksia, koska teillä on mielestänne niissä iankaikkinen elämä, ja nehän juuri todistavat minusta. Jos te uskoisitte Moosesta, uskoisitte myös minua, juuri minusta hän on kirjoittanut. Taikka Matteus 22:29, te eksytte, koska ette tunne kirjoituksia, pyhiä kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Tässä hän viittaa psalmiin 110 tässä yhteydessä. Taikka kun hän vertauksessa rikkaasta miestä ja Lasaruksesta Abrahamin suulla opettaa, että ihmetteot, edes kuolleista herättämiset, eivät synnytä oikeata uskoa, vaan Mooseksen ja profeettojen kuuleminen. Heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoot niitä. Eivät he usko, vaikka joku kuolleista herätettäisiin. Tässä on hyvin ajankohtainen hyvä sana. Ylösnouseen Kristuksen opetus Emmauksen tien kulkijoille ja muille opetuslapsille on hyvin merkittävä kristillisen julistuksen lähtökohta. Luin tässä jo tuon hänen sanansa näille opetuslapsille ylösnoustuaan, ja sitten myöhemmin hän vielä Luukkaassa sanotaan, nyt hän avasi heidän mielensä ymmärtämään kirjoitukset. Mitä hänestä oli sanottu Mooseksen laissa, profeetoissa ja psalmeissa. Kirkastusvuodella Jeesus keskustelee kuolemastaan, eksodoksestaan, poislähdöstään Mooseksen ja Elian kanssa. Onhan tässäkin sisään kirjoitettuna huikea näköala siitä, kuinka Kristus on lain ja profeettojen täyttymys, kun hän käy keskustelua lain edustajan Mooseksen ja varhaisimman profeetan, siis juutalaisen tulkinnan mukaan varhaisimman profeetan Elian kanssa. Jeesus vetosi vanhaan testamenttiin myös auktoriteettina eettisissä kysymyksissä. Tämä koskee 10 käskyn etiikkaa, jonka vaatimukset asetetaan koko terävyydessään kuulijoidensa täytettäväksi. Samalla hän kiteyttää niiden sisällön rakkauden kaksoiskäskyyn, joka sekin nousee vanhasta testamentista, ja kultaiseen sääntöön vuorisaarnassa siis. Tässä minulla on useita raamatun kohtia, niihin nyt viittaan, mutta toteaisin, että tällä kohdalla me olemme samalla hyvin tärkeällä kohdalla meidän julistuksemme kannalta. Meidän suuri heikkoutemme tällä hetkellä on antinomistinen suuntaus, jossa Jumalan lakia ei enää julisteta koko terävyydessään, vaan se vesitetään tai peräti heitetään syrjään ja julistetaan niin kuin eräs professori, käytännöllisen filosofian professori, kerran lausui, että kirkko nykyisin edustaa lässyhumanismia. Sehän johtuu siitä, että emme uskalla julistaa Jumalan lakia niin kuin se Uudessa testamentissa on. Ja kun emme sitä julista, ei evankeliumikaan pääse sille kuuluvaan asemaan. Ja juuri tässä Jeesus nimenomaan sanoi kirjanoppineille, että heidän sanomansa oli tylstynyttä. Essealaisetkin tämän kyllä oivalsivat. He sanoivat, että nämä fariseukset ja kirjanoppineet olivat tällaisia löysän tien kulkijoita. He käyttivät sanaleikkiä siitä, miten he olivat tylstyttäneet tuon sanan miekan, kun hellenismin kaikki synnin muodot tunkeutuivat myös juutalaiseen elämään
joka on hyvin selvästi näkyvissä myös näissä essealaisteksteissä. Hän nousivat vastustamaan pedofiliaa, polygamiaa, insestiä ja muita tällaisia ilmiöitä. Ja moni juutalaisuudessa meni mukaan tähän hellenismin tällaiseen rappioon. Mutta Jeesus Kristus todella toi koko terävyydessään Jumalan lain ja sanoi, ellei teidän vanhurskautenne ole paljon suurempi kuin näiden kirjanoppineiden, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Olkaa siis täydelliset niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. Nythän tämä on hyvin kiusallinen niille, jotka eivät tunne sisältäpäin lain ja evankeliumin välistä dynamiikkaa. Mutta ne, jotka sisältäpäin ymmärtävät tätä, tietävät, että tämähän on suurta evankeliumia. Kun juuri lain koko terävyys riistää meiltä ihmisiltä kaikki omat mahdollisuutemme ja ajaa meitä Kristuksen tykö. Hän sanoi fariseuksille, te sanotte me näemme, sen tähden teidän syntinne pysyy. Mutta jos te olisitte sokeat, teillä ei olisi syntiä. Tämähän johtaa koko siihen suureen kysymykseen, uskallammeko me olla Jumalan sanan julistajia, jossa lain kaksiteräinen miekka tunkeutuu luihin ja ytimiin, jossa me itsekin asetumme tämän lain alle. Ja voimme sanoa, että ennen kuin ihminen on venyttäytynyt koko pituuteensa Jumalan lain edessä, hän ei voi nähdä koko pienuuttansa. Mutta tietysti tähän Jeesuksen opettamaan 10 käskyn etiikkaan kuului myöskin se näköala, josta Luther puhuu katekismuksessa toistuvasti. Meidän tulee peljätä ja rakastaa Jumalaa. Ja sitten hän edellyttää, että me myöskin tämän lain mukaan elämme, mutta se on jo kokonaan toinen näkökulma sitten, niin kuin hän sitä tuo esille esimerkiksi adventtisaarnassaan, jossa hän vertaa meissä olevaa uutta ihmistä siihen vapaaseen aasiin, jolla Jeesus ratsastaa, ja sitten meissä olevaa vanhaa ihmistä siihen ikeenalaiseen aasiin, jota täytyy pitää käskyillä ja kielloilla ja niin edelleen kurissa. En mene tähän sen enempää, mutta totean, että vanha testamentti on tässä suhteessakin hyvin tärkeässä asemassa Jeesuksen opetuksessa ja kristillisessä julistuksessa. Kiusauksissa ja kiistoissa Jeesus aina vetoaa kirjoituksiin, eli vanhaan testamenttiin. Tällöin hänellä on erityisen tärkeä 1. Mooseksen kirjan Geneesiksen alkuluvut avioliittoetiikassa, muuten samalla tavoin kuin essealaisilla, jotka tätä hellenismin tällaista turmelusta vastaan ja polygamiaa vastaan käyttivät juuri samaa kohtaa, että Jumala loi heidät mieheksi ja naiseksi, ja tämä myöskin Noan arkkiin liittyvä tällainen aviopuolisoiden yhdessä sinne meneminen. Tuolla Qumranin teksteissä sanotaan, että tämä on luomisen periaate. Siis mennään lain taakse aina luomiseen asti. Ja Jeesus sanoi, että näin ei ole ollut alusta asti, kun he vetosivat Moosekseen näissä tietyissä kohdissa. Kyllä hyvin muistatte nämä kohdat. Ja kun katselette, kuinka Jeesus vastaa kiusaajalle, joka käyttää raamattua, niin kuin piru raamattua käyttää, niin hän vastaa myöskin raamatulla ja aina 5. Mooseksen kirjan tietyillä kohdilla. Me joudumme myöskin tällaiseen tilanteeseen ajassamme, jossa pirullinen vanhan testamentin käyttö tulee meidän eteemme, ja silloin meillä ei ole oikein muuta tietä kuin Jeesuksen antama tie, jossa me otamme toiset kohdat ja asetamme ne sen tietyn kokonaisuuden yhteyteen. Minulla on tässä vielä jonkin matkaa tätä luentoa jäljellä. Mä katson, että jos te rupeatte väsymään, niin lauletaanko me välillä tuosta Hedbergin virrestä pari säkeistä? Mä yritän katsella tässä, että kuka nukahtaa, niin sitten. Mutta kyllähän te muistatte, Paavalin puhuessakin joku nukahti ja jopa putosi ikkunasta. Nouskaa seisomaan, niin se vähän virkistää. 123. Tapahtumat, instituutiot ja monet henkilöt tulkitaan Uudessa testamentissa esikuvina, eli typoksina. Tämähän on meille hyvin tuttu asia, mutta tämä on valtavan rikas alue, kun me oikealla tavalla siihen menemme julistuksen kannalta ja itse kristityn elämän kannalta, vielä hiukan siitä vähän myöhemmin.
Tämä avaa jatkuvan ja rikkaan maailman kristilliselle julistukselle, joka ammentaa koko Raamatusta uskonpuhdistuksen periaatteen mukaisesti. Viittaan tässä jälleen Gerhard von Radin edellä mainittuun teokseen. Hänellä on siellä kokonainen luku Vanhan testamentin aktualisoituminen Uudessa testamentissa, tuon toisen osan sivut 319-335. Vetoan nyt sen takia, että en minä itseäni tässä vetoaisi tai omiin tutkimuksiini niin vähän suurempiin auktoriteetteihin. Hän siellä tuo esille lukuisia kohtia Vanhasta testamentista ja tällaisia päälinjoja, jotka viittaavat eteenpäin esikuvina siitä, mitä Uudessa liitossa tapahtuu. Viittaan tässä muun muassa sellaisiin asioihin, jotka jo Kuolleenmeren teksteistäkin on löydettävissä ja Uudesta testamentista, niin sanottu autiomaa-ideologia, joka kristityn elämässäkin on aina kautta aikojen sanan selityksessä tullut hyvin rikkaaksi ja rakkaaksi yksityisen kristityn elämän vaiheista, kuinka Jumala johdatti omaisuuskansansa ja hoiti autiomaassa, autiossa ulvovassa korvessa. Sieltä tulee jatkuvasti, voimme ammentaa rikkaita esikuvia ja Jumalan toimintatapoja. Tai Exodus, tämä lähtö Egyptistä ja Punaisen meren ylitys kasteen esikuvana ja niin edelleen. Eksiili, pakkosiirtolaisuus, Baabelin vankeus ja se sanoma, joka siihen liittyy, jota käsittelen muun muassa tuossa Jeremia-kirjassani. Esikuvat täyttyvät erityisesti Messiassa, mutta myös Uuden liiton kokemuksissa, lopun aikojen vaiheissa ja yksityisen kristityn elämäntilanteissa. Vanhan testamentin hämärtyminen ja syrjään jääminen on myös tässä johtanut kristillisen käsityksen ja sanoman ohentumiseen ja pinnallistumiseen. Sitten voin viitata Uuden testamentin apokalyptiikkaan, siis tähän lopun aikoja käsittelevään asiaan, jota ei voi ymmärtää oikein, jos ei etsi sen alkujuuria ja esikuvia Vanhasta testamentista. Totta kai samalla tuntien myös ajanhistorian, jossa ilmestyskirja myöskin kirjoitettiin, mutta myös jossa Jeesus piti apokalyptiset puheensa. Ilmestyskirjaa kannattaa lukea alkutekstin avulla, jos kykenee siihen, mutta voi ainakin katsoa sieltä Novumista, kuinka joka sivulla ilmestyskirjassa on 5-10 vahvennettua kohtaa, jotka tarkoittavat Vanhan testamentin heijastumia tai sanontoja ja lainauksiakin. Eskatologiset vitsaukset esimerkiksi ilmestyskirjassa avautuvat hyvin suuressa määrin Egyptin vitsauksista Vanhassa testamentissa. Lähes kaikkien näköjen ja termien takana on jokin Vanhan testamentin esikuva. Niin kuin totesin, on kuitenkin tunnettava myös Uuden testamentin ajanhistoria, roomalaista oikeuskäytäntöä ja niin edelleen. Sitten otan vielä esille hebrealaiskirjeen, johon merkillisellä tavalla on tuonut lisää valoa Qumranin 11 luolasta löydetty Melkisedek-teksti, 11 Melk, käytetään muun muassa tällaista nimeä siitä, taivaalliseen hallitsijaan, taivaalliseen prinssiin tai Messiaaseen. Ja kannattaa todella katsoa tuota, minulla on tässä muun muassa nyt Wormsin käännös, me voimme siellä seminaarissa hiukan tätä katsoa, niin sieltä avautuu myöskin hyvin tuommoinen havainnollinen kuva siitä, miten hebrealaiskirjeen Vanhan testamentin tekstien käyttö on saanut jo varhaisemman tällaisen esimerkin juuri tuosta vanhemmasta Melkisedek-tekstistä, jossa siis juutalaiset oppineet tulkitsevat tätä Genesiksen kohtaa. Se on monessa mielessä hyvin antoisa luettavaksi myöskin siltä kannalta, että ymmärrämme Uuden testamentin, Vanhan testamentin käyttöä ja samalla alamme ymmärtää, kuinka jokin bultmannilainen eksistentialistinen käsitys Uuden testamentin sisällöstä irrallaan Vanhasta testamentista, jostakin hellenismistä käsin tulkittuna, on hyvin suuressa määrin harhaan mennyttä, sisältäen vain hyvin vähän sellaista, millä on arvoa. Sitten viittaan tässä lyhyesti apostolien tekojen sisältämiin apostolisiin saarnoihin, joita on kaikkiaan 10, tiivistettyä apostolien puhetta, 3 Pietarilta, 7 Paavalilta,
ja sisältönsä kannalta hyvin tärkeä Stefanoksen puhe ja myöskin Jaakobin Herran veljen puhe, siis yhteensä 20, ja tämän lisäksi useita lyhyitä puhejaksoja. Näistä puheista voimme saada ikään kuin ohjelmajulistusta siihen, miten Uudessa liitossa Jumalan sanaa julistetaan. Totta kai soveltaen sitä omaan aikaan, sillä onhan sanan julistus aina sillan rakentamista niin, että toinen palkki on siellä Jumalan sanassa ja toinen nykyisyydessä, mutta siihen liittyy juuri tämä Jeesuksen antama ohjelma, riemuvuoden julistus Nasaretin synagogassa, kuinka nämä kirjoitukset täyttyvät ja käyvät toteen korvaimme kuullen Kristuksessa ja kuinka Pyhä Henki ottaa tästä sanasta ja jakaa meille. Näiden apostolien tekojen puheiden sisällöstä voidaan todeta, että ne rakentavat, kun niissä puhutaan nimenomaan juutalaisille, vanhan testamentin lupausten täyttymiseen, ja niiden keskuksena on aina se, mitä Jumala teki Kristuksessa, hänen sovituskuolemansa ja hänen ylösnousemuksensa, jotka nekin nimenomaan vanhasta testamentista käsin tulkitaan. Näin piti tapahtua. Brox-niminen systemaatikko on sanonut hiukan kärkevästi, mutta mielestäni sitä kannattaisi miettiä. Kaikki teologia on kristologiaa. Minua on murehduttanut se, kun olen kuunnellut radiosta hartauksia, että ne ovat hyvin usein yleisuskonnollista julistusta, joista puuttuu kokonaan se varsinainen kristillisen uskon ydinsanoma ja keskeisin sanoma, joka ei voisi koskaan, ei saisi puuttua siitä, vaikka totta kai minä ymmärrän, että voidaan julistaa ensimmäisen uskon kappaleen asioita, niin kuin Paavali siellä Areopaagilla, mutta sielläkin, kun luemme tarkasti, huomaamme, että pakanallisessakin ympäristössä kuitenkin vanhan testamentin luomisusko ja lunastuksen sanoma olivat esillä. Tiililä on jossakin sanonut näin, minulla on tuossa Teologia ja kirkkolehti, jossa hän sanoo myöskin käyttäen Oskar Kulmannin näkemyksiä, että pelastushistorian kronologinen kehitys on tullut Kristuksessa kairologiseen vaiheeseen, eli aika on täyttynyt. Peplero tai hokairos, joka tulee siis selkeästi Raamatussa jatkuvasti esille, ja se leimaa apostolista saarnaa, eli kerygmaa, joka oikeastaan tarkoittaa airuen julistusta siitä, että taivasten valtakunta ja taivaan kuningas on nyt lähestymässä juuri tässä ja tämän sanoman kautta, jossa aika ja ikuisuus kohtaavat toisensa. Ja niin me voimme sanoa, että me olemme samalla sanan palvelijoina, opettajina, julistajina, sanan tutkijoina myöskin kairoshetkissä, kairologisessa vaiheessa, aina silloin, kun Jumalan sanaa kuulemme. Ja niin kuin Luther sanoo, sitä etsien, rukoillen ja totellen luemme. Vanhan liiton ja uuden liiton ja vanhan testamentin ja uuden testamentin välinen ero on aika mestarillisesti ilmoitettu tuossa Kulmannin teoksessa, Oskar Kulmannin teoksessa Christus und die Zeit. Vanhassa liitossa odotetaan vielä, uudessa liitossa odotetaan jo. Vaikka siis uuteen liittoonkin kuuluu sitten myös tämä jo nyt, ei vielä, mutta se on sitten toinen asia. Mutta vanhassa liitossa on tämä vielä odottaminen, uudessa liitossa jo odottaminen. Essealaiset edustivat sitä vielä vaihetta, odotetaan vielä. He uskoivat, että lopun aika on tullut, mutta lopullinen vaihe Messiaan tai Messiaiden saapuminen on vielä edessäpäin, ja sitten heillä myöskin se eskatologinen loppusota, jota Milhaamaa teoksessa kuvataan, pimeyden ja valkeuden lasten välinen sota. Heidän näköalojaan sumensi kuitenkin jyrkkä eksklusiivisuus, toisten pois sulkeminen, jopa omaisuus kansastakin, ja sitten pakanoiden täydellinen hylkääminen ja partikularismi, joka on hyvin selkeästi monissa lahkoliikkeissä aina ollut, kun taas puolestaan koko kristillistä sanomaa Uudessa testamentissa leimaa vanhasta testamentista itse asiassa nouseva inklusiivisuus, Abrahamin siunauksen toteutuminen ja universaali missionäärisyys, alkaen Jerusalemista, Juudeasta, Samariasta, maan ääriin saakka. Ihan profeetat julistivat, että tämä Daavidin valtakunta, Messiaan valtakunta on leviävä
ei vain Eufrat-virtaan asti, niin kuin nationalistit ajattelevat, että se on tulevan Israelin raja. Siinä on lopetettu Vanhan testamentin lukeminen väärään kohtaan, vaan maan ääriin saakka, joka osoittaa, että siinä puhutaan Messiaan valtakunnasta, joka on tarkoitettu kaikkialle. Vermes sanoi erinomaisesti eräässä kirjassaan, että miksi Kuolleenmeren velistö häipyi historian hämäryyteen niin, että me emme oikeastaan tienneet sitä kovin paljon muuta kuin Josefukselta, vähän eräältä muilta, ja Damaskon kirjasta arveltiin, että se kuului heille, kun se Kairosta löydettiin 1896, mutta sitten tulivat uudet tekstit esille, niin sitten nähtiin, että se oli todella suuri liike aikanaan. Miksi se häipyi historian hämäryyteen? Rooman legionien saapuessa tuonne ei paljon enää tiedetä siitä sen jälkeen. Ja Vermes sanoo, että tästä liikkeestä puuttui tämä ulospäin suuntautuva missionäärisyys. Se käpertyi vain itsensä ympärille. Sehän pyrkikin, että se salaa ulkopuolisilta nämä. Se oli esoteerista tietoa. Ja sillä ei ollut kantovoimaa. Ja näin historiassa käy kaikkien kristillistenkin liikkeiden, jotka vain rupeavat omaa itseänsä ruokkimaan ja käpertyvät sisäänpäin. No niin, me voimme todeta myöskin tässä, että nämä Pietarin puhe helluntaina, apostoliteot 2, on eräs Uuden liiton ohjelmajulistuksista, joka asetetaan Jeesuksen ohjelmajulistuksen yhteyteen Luukkaan evankeliumin 4. luvussa. Minä en tässä nyt kerkiä niihin sen enempää mennä, mutta totean, että ne kaikki sisältävät ne elementit, joita kaikessa kristillisessä julistuksessa tulee olla, samalla kun otetaan huomioon se kontekstiaalisuus, missä me elämme, se aika, jossa me elämme. Aiheemme laajuuteen nähden voin enää viitata eräisiin lisänäkökohtiin Vanhan testamentin merkityksestä kristillisessä julistuksessa. Vanha testamentti sisältää paljon elämän viisautta, jota se myös välittää ympäröivien kansojen aineistosta. Sananlaskuja tutkiessamme huomaamme, että siellä on paljon sellaista, joka tunnetaan myös egyptiläisissä sananlaskuissa, muun muassa tämän mainitakseni. Siellä on kasuaalipuheisiin liittyen valtavasti ehtymättömiä aarteita. Olen itse lähes 40 vuoden pappistyöni aikana voinut ammentaa näistä Vanhan testamentin Ketuviim-osaan kuuluvista kirjoista jatkuvasti, mutta muistaen aina, että ne asetetaan kuitenkin kristologiseen yhteyteen, että niissäkin kaikki Christum agit ajaa Kristusta. Mutta sinänsä korkea veisu, eli laulujen laulu, mitä hienoja tekstejä siellä onkaan avioliittoon liittyen tai vihkipuheisiin, Job, sananlaskut, saarnaa ja psalmit. Psalmit luettiin profeettoihin, niin kuin totesin, mutta kuitenkin. Ja nämä muut kirjat. Siis tässäkin mielessä me löydämme aivan uuden rikkauden julistukseemme, kun me menemme Vanhan testamentin lähteelle. Minulla on täällä hyvin mielenkiintoinen artikkeli Teologia Kirkkolehdestä vuodelta 1956, sen toisesta numerosta. Saarnaaja Aku Räty täällä kirjoittaa aiheesta, miksi valitsen usein tekstin Vanhasta testamentista. Se kannattaa muuten lukea. Siellä on hänellä eräs tämmöinen näkökohta tähän julistukseen ja tähän Vanhan testamentin merkityksen korostukseen, joka tästä oikein niin kuin tajusin, että Vanhan testamentin lukeminen on tässäkin mielessä tärkeää, kun hän sanoi, että Vanhassa testamentissa on Jumala näköisellä Kristus salattuna sanaan ja kuitenkin olemassa ja toimivana Isän luona ihmiskunnan parhaaksi. Siinä on yhtäläisyyttä meille Uuden testamentin valossa vaeltaville ihmisille. Emmehän mekään näe aina Kristusta niin kuin opetuslapset näkivät hänet ja koskettelivat häntä luonnollisella tavalla. Elän samoissa kiusoissa kuin vanhan liiton kansa Kristusta odotellessaan. Siis hän ajattelee juuri näin, että kun me luemme Vanhaa testamenttia, me olemme eräisemmässä kuin vanhan liiton pyhät, joilla peite on silmillä, mutta me rukoilemme sitä, että Pyhä Henki ottaa tämän peitteen pois, että me näemme Kristuksen näissä teksteissä. Viittaa nyt vain tähän hänen viehättävään kirjoitukseensa. Sitten totean myöskin Vanhasta testamentista, että se on aivan verraton ihmiskäsityksen lähde. Olen joskus aikanaan esittänyt ja olen edelleen sitä mieltä, että juutalainen Sigmund Freud löysi Vanhasta testamentista, erityisesti Jobin kirjasta, tämän niin sanotun psykosomaattisen ihmiskäsityksen, josta täällä eilenkin oli vähän puhetta. Sen, että ihminen on todella
psyykkis-ruumiillinen kokonaisuus. Jobin kirjassa eräät hebrean kielen ilmaisut sisältävät tällaisen hyvin rikkaan näkemyksen ihmisen olemuksesta, jossa ruumiillinen tuska, kaas, merkitsee myöskin henkistä kipua ja tuskaa. Siis ne yhdistyvät siellä kokonaisuudeksi, jossa kaikki vaikuttaa meidän henkinen olomme, psyykkinen olomme ja ahdistuksemme vaikuttaa meidän fyysiseen olemuksemme niin edelleen. Se on monin tavoin esillä näissä vanhan testamentin teksteissä, myös Jeesuksen opetuksessa. En siihen kerkiä tässä mennä, mutta sehän nousee sieltä vanhan testamentin planknon käsityksestä, eli ihmisen sisäelinten merkityksestä tunteiden tyyssijana. Ja siitä avautuva rikas näköala siihen, miten jopa ihmisen sydän, tämä rinnassa oleva sydän, meistä monet sydäntautiset voivat sen sanoa, saa vahvistusta armosta, fyysisestikin. En sitten puutu tässä nyt rukouksen merkitykseen ja parantavaan vaikutukseen, se on sitten toinen alue. Mutta samoin vanhasta testamentista nousee syntikäsitys hyvin keskeisenä ja Uudessa testamentissa sitten tietysti vielä kirkkaammassa valossa, mutta ei tarvitse kuin lukea vanhan testamentin profeettojen ja Esran kirjan ja muiden kirjojen synnin tunnustuksia, niin me huomaamme, että niissä on jotakin sellaista syvyyttä, jota me voimme käyttää Jumalan palveluksissa. Me esimerkiksi katumuspsalmithan ovat niitä rikkaita ja rakkaita synnin tunnustuksia. Sitten voimme todeta, että vanha testamentti poikkeaa koko ympäröivästä silloisesta maailmasta siinä, että siellä henkilöt kuvataan karvoineen, päivineen, heikkouksineen. Se on ainutlaatuista verrattuna sen ajan muuhun kirjallisuuteen, Gilgamesh-epokseen tai Ukaritin sankarimyytteihin. Tässäkin suhteessa vanha testamentti on realistinen. Siellä on myöskin hyvin humanistinen ihmiskäsitys, näin uskaltaisi sanoa, sillä missä niin kirkkaasti kuin Mooseksen kirjoissa puhutaan siitä, kuinka teidän on huolehdittava keskellä olevista muukalaisista, leskistä, orvoista, ja kuinka köyhät on varjeltava rikkaiden ja väkivaltaisten käsistä ja niin edelleen. Siis siellähän on ehtymätön lähde myöskin yhteiskunnalliseen moraaliin ja etiikkaan liittyen. Mutta sitten vielä toteaisin, että vanha testamentti on myöskin sellaisenaan, kaikkine jakeineen, verraton Jumalan lupausten lähde. Tätä me emme ehkä ymmärrä, ellemme ole jotakin itse siitä kokeneet. Mutta Paavalihan sanoo toisen korinttilaiskirjan 1. luvussa, ja se on eräs vanhan testamentin käymiseen liittyvä avain. Niin monta kuin on Jumalan lupausta, kaikkien niiden kyllä on tullut Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja niiden aamenkin tulee vielä Jumalan kunniaksi. Jos tässä kävisimme lävitse kuulijoitteni kanssa, minkälaisia taivashetkiä Jumala on meille antanut jonkun aivan aikaisemmin meille suljetun vanhan testamentin kohdan kautta, niin tajuaisimme sen, mitä Jeesus tarkoitti, kun hän sanoi, että Pyhä Henki ottaa minun omastani. Ja mulla on aina tämä vaikea kohta. Mutta sitten vielä viittaisin Timo Veijolan erinomaiseen artikkeliin Teologisessa aikakauskirjassa. Olen yrittänyt jakaa sitä papiksi ryhtyville omaa spiritualiteetin hoitamista varten. Ja sehän on sananpalvelijalle tärkeää. Tuossa Teologisen aikakirjan artikkelissa hän sanoi, että Raamattua on luettava, että heitetään syrjään kaikki tuollaiset tieteelliset tutkimusmenetelmät. Niillä on oma merkityksensä. Mutta silloin, kun sitä sanaa tutkitaan niin, että siitä aktualisoituu tuo sana lupauksena. Me voimme jopa irrallisina niitä lukea. Tietysti meillä on se sisäinen itseymmärrys, jossa me asetamme nuokin sanat oikeisiin yhteyksiinsä ja niin sanottujen hermeneuttisten prinsiippien varaan, että emme mene hullutuksiin siinä. Mutta kun Pyhä Henki sieltä avaa tuota sanaa, niin silloin me ymmärrämme ja tajuamme sen, mikä rikas lähde on
Raamatun 32 000 jakeen varasto. Ja että kuinka kannattaa tutkia sanaa ja kuinka sitten Pyhällä Hengellä on, mistä hän ottaa. Sillä ei hän ilmasta ota niitä, vaan hän ottaa ne sanasta ja antaa meille. Olen käyttänyt Timo Veijolan esittämää menetelmää, näin sanoisin itse nyt parin vuoden ajan olen tutkinut päivän tunnussanaa juuri niin, että luen aina tuon päivän tunnussanan Vanhan testamentin osan hebrean kielellä ja sitten Septuagintasta ja mietin niiden sanojen merkityksiä ja yritän päästä niihin sisälle ja sitten otan Uuden testamentin tekstin, luen sen kreikankielisenä ja latinankielisenä ja mietin sitä. Ja se on aina hyvä lähtökohta jokaiselle päivälle. Ihan sellaisenaankin. Nyt viittaan vain tuohon Veijolan tekstiin, mutta sanon heti, että on vaarallista lukea Raamattua kuitenkin niin, että me emme samalla sisäisesti ymmärtäisi, mihin yhteyksiin meidän on asetettava nämä tekstit ja kuinka oikea teologia on aina myös kristologiaa. Miten se ajaa Kristusta ja miten se liittyy siihen Raamatun kokonaisilmaitukseen, siihen pelastushistorialliseen peruslinjaan, joka kulkee Vanhasta Uuteen testamenttiin. Yrjö J. Alanen on sanonut osuvasti, verrannut Raamattua pyöreään pöytälevyyn, ja siinä nyt on siis oikea tapa varmaan asettaa Vanha testamentti oikeaan suhteeseen Uuteen testamenttiin nähden. Hän sanoo, että Raamattu on kuin pyöreä pöytälevy, jonka keskipisteeseen suunnataan kirkas valo ylhäältä. Valo on kirkkainta keskellä, siis Kristus on siinä keskuksessa, Uusi testamentti, mutta heikkenee laidoille ja on kuitenkin samalla samaa valoa. Sama valo kaikissa. Mutta sitten on tietysti se, että siellä tulee kirkas valo niistä Vanhan testamentinkin kohdista aina kun ne asetetaan siihen yhteyteen, johon Pyhä Henki ne on tarkoittanut. Vanhan testamentin tulkitseminen ilman Uuden testamentin tuomaa täyttymystä johtaa harhaan ja saa aikaan, käyttääkseni Antti J. Pietilän ilmaisua, esikristillisiä ajatuksia ja harrastuksia, mutta Uusi testamentti vie kristillisen elämän lähteille. Vanhaan testamenttiin on käytävä Uuden testamentin kautta. Nyt lopetan tämän esitykseni Lutherin sanoihin ja ajattelen, että siinä on meille siis uskonpuhdistuksen perintö nimenomaan kehotuksena palata koko Raamattuun. Ja se on kipeä tarve meidän ajassamme. Luther piti puheen Saksan neuvosherroille ja näille pormestareille. Ja olen sen itse tallentanut tänne Justitia Kympissä olevaan kirjoitukseeni, jossa käsittelen Raamatun merkitystä seurakunnan työssä. Niin Luther toteaa tällä tavalla. Yhtä rakas kuin evankeliumi on meille, yhtä suuresti on meidän pidettävä kiinni kielistä, sillä ei Jumala turhaan ole antanut kirjoittaa Raamattua vain noilla 2 kielellä, hebrea ja kreikka, Vanha ja Uusi testamentti. Sanottakoon suoraan, ettemme voi säilyttää evankeliumia ilman kieliä. Kielet ovat ne tupet, joihin hengen miekka on pistetty. Ne ovat se lipas, jossa tätä aarretta kannetaan. Ne ovat se astia, johon tämä juoma on pantu. Heti apostolien ajan jälkeen, kun kielitaito hävisi, taantuivat myös evankeliumi ja usko kristikunnassa yhä enemmän. Koska kielet nyt ovat päässeet etualalle, näin kirjoittaa Reuchlinin oppilas ja hebrean kielen tohtori Luther, niin ne tuovat mukanaan sellaisen valon ja saavat aikaan niin suuria asioita, että koko maailman täytyy ihastellen tunnustaa, että meillä on evankeliumi miltei yhtä kirkkaana ja puhtaana kuin se oli apostoleilla. Ja vielä lyhyesti. Jos osataan kieliä, silloin on saaressa tuoreutta ja voimaa. Tunkeudutaan Raamatun syvyyksiin asti ja usko esiintyy aina uutena, yhä uusien sanojen ja töiden valaisemana. Perkele ei välitä niin paljon minun hengestäni kuin puheestani ja kynästäni, milloin ne käsittelevät Raamattua. Pyhä Raamattu ja kielet tekevät hänelle maailman liian ahtaaksi ja tuottavat hänelle vahinkoa hänen valtakunnassaan.